sosiaalinen media on hyödyllinen, todennäköisesti liian vähän hyödynnetty väline suomalaisessa yritysmaailmassa. Edustamassani yhteisössä sitä hyödynnetään valitettavan vähän. Voisimme hyödyntää sitä paljon enemmän. Ongelmana on tietenkin saada sinne mukaan niitä ihmisiä, joita me sinne haluaisimme. Olen sen omassa henkilökohtaisessa käytössäni huomannut, että se on kovin satunnaista, ketä sieltä löytää ja ketä sieltä ei löydä. Pahimmillaanhan se on tämmöistä hyvin vähämerkityksistä small talkia, virtuaalista small talkia. Parhaimmillaan sosiaalinen media antaa mahdollisuuden luoda ympäristön, jossa käydään merkityksellistä keskustelua tärkeistä yhteiskunnallisista asioista hyvin monipuolisesti asioihin suhtautuvien ihmisten kesken.